5 tieteellisesti todistettua syytä ostaa matcha-jauhe painon pudottamiseksi vuonna 2025. Syy 1. Edistää rasvan polttoa termogeneesin kautta. Matcha-jauhe sisältää vihreän teeutetta, jonka on kliinisesti todistettu tehostavan termogeneesiä, eli kehon luonnollista kykyä polttaa kaloreita. Tutkimukset osoittavat, että vihreä tee voi lisätä kalorien polttoa jopa 43% päivittäisestä energian kulutuksesta. Jos haluat kiihdyttää aineenvaihduntaasi samalla kun nautit herkullisesta juomasta, matcha on täydellinen valinta. Suosittelen kuvauksessa linkitettyä matcha-jauhetta. Syy 2. Vähentää veden pidätyskykyä saadakseen ohuemman ulkonäön. Matcha sisältää usein ainesosia, kuten Cactinea TM, piikkuvaute, joka auttaa poistamaan ylimääräistä vettä kehosta. Kliininen tutkimus paljasti, että Cactinea TM nauttineiden naisten vedenpidätyskyky väheni merkittävästi ja vyötärön ympärys oli ohuempi. Jos turvotus on sinulle ongelma, matcha voi auttaa sinua saavuttamaan sävyisemmän vartalon. Syy 3. Auttaa hallitsemaan ruokahalua ja vakauttamaan verensokeria. Kamppailetko himojen tai energiakatkojen kanssa? Matcha sisältää katekiineja ja L-teaniinia, jotka yhdessä stabiloivat verensokeritasoja ja hillitsevät nälän tunnetta. Matchalla tunnet olosi kylläisemmäksi pidempään ja epäterveellisten välipalojen houkuttelemiseksi vähemmän. Syy 4. Runsaasti antioksidantteja, jotka tukevat painonpudotusta. Matcha on yksi rikkaimmista antioksidanttien lähteistä, erityisesti EGCG:stä, epigallocatechin gallate, joka liittyy lisääntyneeseen rasvan hapettumista. Nämä antioksidantit eivät vain edistä painonpudotusta, vaan myös puhdistavat kehosi myrkkyjä, parantavat lipidiprofiileja ja parantavat yleistä terveyttä. Syy 5. Tarjoaa pitkäkestoista energiaa kaatumatta. Toisin kuin tavallinen tee tai kahvi, matcha sisältää L-teaniinia, aminohappoa, joka edistää rauhallista keskittymistä. Yhdessä kofeiinin kanssa se tarjoaa jatkuvaa energiaa koko päivän ajan ilman tärinää tai energiakatkoksia. Tämä tarkoittaa enemmän motivaatiota pysyä aktiivisena ja polttaa kaloreita. Olemme lisänneet kommentteihin toimivan matcha-jauheen.